Meidän kuorosta tulee 10. Nyt on tullut aika illan kohokohtaalle. Eli ei ole vielä kuullut, koska se on täysin uusi kappale. Sen on kirjoittanut Emilia ja säveltänyt minä. Ja tämä kappale on kooste hääparin ajatuksista, häävalmisteluja ja häitä puhtaan, mitä on ollut vuosien varrella. Tarvitaanko sopimukset meistä kertomaan? Pitääkö olla 2 todistajaa?